Se nauhoittaa. Lähti se aika kulkeen. No niin, täältä näitä näytä. Vähän kauan. Tuo on hyvä. Tässä on niilläkin vielä vähän kauan. Sitten seuraat, mitä mä teen tässä. Taikinassa on porojauhelihaa ja possunjauhelihaa, timjamia, suolaa, pippuria, kananmunaa, punajuuriraastetta, raakaa punajuuriraastetta. Täytteeksi laitetaan tässä tuohenjuusto palanen. Ja paistellaan kypsäksi ja syödään makioituiksi. Tuolla on jo muutama kypsä. Tässä otetaan väri ja sitten uuniin vielä semmonen 15 minuuttia, vähän riippuu uunilämpötilasta.